fuck you sitten. Security alive, no fuck. Bitches. Sotku mun. Ai meillä on yhtäkkiä yks autohäkki selvä. Nice. I'm not complaining! Näin. Okei. Tosta. Tosta. Ei koho. Näin. Fucking... I'm fucking shit up! Näin. Tosta. Noin tuosta. Noin ja... näin. Whoop. Bring it on. Älä saa vuos sinä. Tule. Fucking hell. No, lisää näitä. Tosta, tosta, noin ja... näin. Missä se kamera on? Sieltä saakeli. Ei tonne pitää saada toita. Näin. Toi. Toi. Fuck. Tosta. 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 Noin ja... näin. Uop. Action bars. Näköjään tosi actioni oli. Tadaa! Mah, weapons. Bitch. Tulen tutkit tänkin ihan rauhassa. Siellä oli jotain, näin. No, vittu. Täällä oli jotain. Hypo. Okay, let's move on. Power to the people. Upgrade station. Okay, nice. Mitäs me voidaan tehdä? Pistol damage increase, machine gun damage increase, kickback reduction, okay. Clip size, rate of fire, damage increased. Immunity grenades, own grenades, okei, okay, nice. Sitä me ei pitäis ottaa, mut sit onks se tietäks, tai olettais, että tää ois ihan hyödyllinen, otetaan se, näin. Nyt ei. Joo, vittu tätä serrikyyliä ollenkaan. Fucking legit. No.
mun vaistoni sanoo, että täällä on jotain. Tää helvetistä tää jää. Multiple chopjects. Who sent you? This is an over. Shit. No aina tyhjä noin laatikot. Fontaine's putting the spruce on us at double. He's squeezing us out of 80 points of our cut with the threat of turning us into Ryan if we don't play ball. Son of a bitch. Sammy G comes and tells me he's thinking of going to the constable. And the next day, Sammy G was found in a sack in a salt pond. We got no choice here. We stay on Fontaine's crew and we're gonna catch the gallows. We dig powder and we end up like Sammy G. There's gotta be another way. Okay. Filmi rullaa. What? Se sulaa niinku ylöspäin. Se niinku... Se vesi tuli sen kattoon ja jäi sen kattoon. What the fuck? You can't quit. Fontaine will find you. Hey, fuck Fontaine. You don't fuck Fontaine. Fontaine fucks you. Selvä. Fight fear. Wow, mikä kala. Jumalan kautta, kattokaa. Wow. Loading smugglers hide out. Ow. Hide out. Josta. Potato chip porsna. Okei. Jätetään tältä erää tähän. Päästiin uuteen paikkaan. Jätetään tällä. Monta Little Sisteria täällä? Ei yhtään, selvä. Jätetään tältä erää tähän, näin jatketaan taas ensi kerralla Bioshockin parissa, nyt kun bändikäynti taas toimii, joten yes, eiköhän sen pitäisi nyt toimia ihan koko pelin loppuun asti. Jos ei toimi, niin käytän sitä samaa taktiikkaa, mitä taas on aikaisemminkin kuntoon. Mutta yes, ei mulla muuta, minulla oli Jelpe kuten aina ja näkyy taas ensi kerralla, se on moikkamme. Ja me ollaan back, jee, takaisin Bioshockin parissa, joo, elikkä... Jees, minä olen Jelpe kuten aina ja tervetuloa takaisin Bioshockin pariin. Mä en oo varma kuinka pitkä mulla on tässä pelissä nimittäin. Mä katsoin äsken, niin Steam näyttää, että meillä on 4 tuntia pelattuna jo tätä. Mä en yhtään tiedä kuinka pitkä peli tää on, joten... Jos joku tietää, niin voi kommentoida, onko mä puolessa välissä vai kohta puolessa välissä, vai onko mennyt jo ohi tai jotain. Joo, ja mä en varmaan kauhean kauan kerkeä kuvaamaan, mä oon tässä olla puolentoista tunnin päässä hakemassa mun pikkuveliä hoidosta, niin... Niin, että kerätään just joku tuntia, but whoa, what the fuck? Paljon screamereita. I'm right outside the submarine bay, but I can't get in. I'll need you for that. My family can't be more than 100 yards away. Jees, mites teillä muuten menee? Yeah. Chin bang. Minulla menee ainakin hyvin... ...ton maanantai, kun tätä kuvaan. Ja viikon päästä on töissä. Sitten kerkee kuvaamaakaan niin... ...usein. Eikä me swappata, mitä... Mitäs meillä täältä löytyy? Meillä on... ...kaiken näköistä. Joo. Joo, nice.
Mikä me näillä pärjätä, miten nämä on? Ease Link, First Side Kiss, More Health. Joo. Mikä nämä näillä pärjätä? Korpsi, miten sä siellä jumissaat? Okei. Okay. Hop! Let's go. Tuo on turretti. Haikeroidaan tämä. Okei, okay, tonne. Tuo. Tuo. Sitten tollanen tohon ja no ton voisi pitää tossa noissa. Tämmönen. Ja yksi sellainen jostain, niin mä toimii. Siellähän se. Oh shit. Box. Näin. Yeah. Se on hakkeroitu se masina. Mitäs täällä on? Shotgun. Fuck. Aseita. Okei, täällä ei mitään. Nyt meidän tämmönen jätkä jäi juoksemaan. Näin. Okei. Hop. Aina kontrollit taas mennyt vituiksi. Okei, no ihan semmo. Eipä sillä on väliä. Terve korpse. Oho, sillähän oli vähän. Sillähän oli juomaa siellä. Vähän perset. Point the submarine bay. Mä näen tossa joku vitun iso Big Daddy. First aid kitti. You've had your fun, but enough is enough. If you press that button, you'll learn what it means to truly be my enemy. Okei, selvä. Ryan on mad. Okei, tuollakaan ei ollut mitään, selvä. Yes. What? Sup? Mistä taskulappu ei? Nyt mä käytin muuten HP:t. Fuck. Shit goes down! Sup! Tää on vaan vähän valokuvaa tässä näin muuta. Interrekyyls. Tehdään, you shall not pass! What the fuck? Ensin hakkeroimaan tämä. Okei, tunne päin, mitä sitä eteen. Sitten tarvitaan tolleen, että se on puhelin. Hiljennä hetkeksi. Pakko vastata.